Tervetuloa kuuntelemaan toista maahanmuuton ja kotouttamisen videoblogia. Tarkoitus on käydä aina aika ajoin läpi maahanmuuttotilannetta ja jakaa ajankohtaista tietoa siitä, missä mennään varsinkin kotouttamisen saralla. Tällä hetkellä maahantulijoiden määrät ovat hyvin maltillisia. Viimeisen kuukauden ajan maahan on saapunut noin 5-60 turvapaikanhakijaa viikossa. Välillä on päiviä, kun rekisteröidään vain yksi turvapaikanhakija. Itse asiassa maasta poistuu tällä hetkellä enemmän henkilöitä kuin tänne saapuu. Emme tiedä, mitä tuleman pitää, emmekä tuudittaudu tilanteeseen, mutta tällä hetkellä saamme ainakin hetken aikaa laittaa järjestelmiä parempaa kuntoon. Rajalla tilanne on nyt siis vakaa, tosin kotouttamisen saralla paine on suuri. Migri on palkannut paljon lisää käsittelijöitä, itse asiassa satoja, purkamaan turvapaikkahakemuksia. Tämä näkyy nyt tehtyjen päätösten vauhdissa. Sekä kielteisiä että myönteisiä päätöksiä tulee. Kielteisen päätöksen saaneet siirtyvät palautusprosessiin, myönteisen päätöksen saaneet kotouttamisprosessiin. Tarvitsemme paljon lisää kuntapaikkoja, jotta saamme pidettyä prosessin hallinnassa ja jotta virta ei kohdistuisi kohtuuttomasti pääkaupunkiseudulle. Nykyiset kuntapaikat eivät riitä. Uudistamme kotouttamiskäytäntöjä parasta aikaa poikkihallinnollisesti. Kotouttamispoluista on tehtävä lyhyempiä ja työelämälähtöisempiä. Myös kielen oppimisen on oltava tiiviimmin osa kokonaisuutta. Tiedämme toki haasteen, sillä monien koulutustaustoissa on suuria puutteita. Tavoitteistamme huolimatta monen kohdalla polut tulevat olemaan pitkiä. Yhtä lailla tärkeää on saada maahan tulijat sisäistämään maamme säännöt ja tavat. On asioita, jotka saattavat olla ok lähtömaassa, mutta eivät täällä. Samoin emme halua kotouttaa tulijoita sosiaaliturvaan. Edellytämme tulijoilta aktiivisuutta ja vastuuta. Kotouttamisessa ensisijainen vastuu on tulijalla itsellään. Näiden pelisääntöjen tekeminen selväksi on tärkeää.